Moi YouTube ja tervetuloa uuden videon pariin. Ajattelin nyt filmaa pitkästä aikaa suomeksi. Mä en oo pitkään aikaa tehnyt suomalaiset videoa tänne YouTubeen. Mä oon varmaan tehnyt vaan niin kuin yhden tai kaksi. Tuntuu niin oudolta puhua kameralle suomeksi, koska mä aina puhun englantia mun videoilla. Mä teen mun TikTokiin ja Instagramiin aina englanniksi. Se on ollut aika kivaa, koska mulla on tosi paljon ulkomaalaisia kavereita. Niin kaikki ymmärtää silloin, mitä mä puhun. Mut mä ajattelin nyt testaa tälleen suomeksi. Tää on ihan kiva välillä puhua suomeksi. Ja tää on tosi erilaista. Ei tarvi niin paljon silleen miettiä ja sitten jotenkin, en mä tiedä, hauskaa. Me muutettiin Lausanneen nyt sunnuntaina. Me ollaan asuttu täällä 3 päivää, tänään on keskiviikko. Maanantain alkoi Boggerswell-treenit. Se päivä me oikeastaan vaan laitettiin kaikkea kuntoon. Ei kyllä ihan hirveesti, silleen meillä on ihan hirveesti kaikki tavaroita täällä ympäriinsä, koska me ei olla pakattu laukkuja ollenkaan kaappeihin. Ja se on mun työn alla tänään, tai se on yksi niistä. Maanantaina käytiin ruokakaupassa ostaa kaikkia ihania sveitsiläisiä juttuja. Esimerkiksi siis makuvedet, ihanaa. Siis sama asia kuin vissy, mutta niissä ei ole vissyä, vaan ihan normi lähdevettä, kurkkuminttu tai appelsiini tai näin. Ne on tosi freesei. Tiistaina, eli eilen, oli meidän toinen kokonainen päivä. Ja eilen me nähtiin muistavien kanssa pitkästä aikaa ja oli samalla tosi haikee päivä. Mä herkistyn nyt jo. Aamusta mä hain mun kaverin Karan. Se tuli tänne meille. Sitten me käytiin viemässä muutamia sen niiden tavaroita tonne varastolle. Ne on muuttamassa Kanadaan ja ne menee pelaamaan Montrealiin. On tosi surullista, koska Kara oli yksi mun parhaimpia ystäviä täällä Lausannessa. Niin on tosi surullista, että hän ei ole nyt täällä enää. Me pystytään ystävinä ja me kuitenkin ollaan yhteyksissä sitten päivittäin. Mentiin viime vuonna tyttöjen kanssa Madridiin, koska yksi meidän kaveriporukan tytöistä opiskeli siellä. Niin meillä on jo Madrid Vol. 2 tulossa. Nyt on kiva seuraa myös niinku muiden tiimien pelejä, koska siellä on niinku parhaita ystäviä pelaamassa. Niin on ihana kannustaa heitä. Itse asiassa lähtenyt mun pitää laittaa sille äkkiä viestiä, että hyvää lentoa ennen kuin niiden lento lähtee, että mä kerkeen. Okei. Niiden lento lähtee tyyli 1,5 tunnin päästä, niin mä kerkeen vielä lähteä. Okei, no niin, nyt mä oon laittanut se viesti. Mutta yksi asia, jonka mä oon oppinut Karalta. Se merkkaa ihan hirveästi, kun joku laittaa sille viestiä, niin vaikka, että mitä mä laitan nyt, että safe travels ja näin, niin se merkkaa aivan hirveästi kyllä sille ihmiselle, jolle sen viestin laittaa. Tyylin tunnettu joku kuukausi. Ja mä olin maininnut ehkä viikkoista aikaisemmin, että mä menen käymään Suomessa ja sitten mä tuun tyyliin viikon päästä takas. Niin sitten tää Kara laittoi mulle viestiä niin kuin tyyliin pari tuntia ennen mulle on lähtöä, että safe travels ja niin kuin, että nähdään sit kun tuut takaisin, että pidä kivaa loma Suomessa. Niin siis merkkaa ihan hirveästi. Tänään täällä on +32 astetta. Nyt on 28. Eli on ihan sairaan kuuma. Mun poikaystävä lähti nyt toisiin treeneihin ja sitten se menee sieltä vielä golfaamaan. Mua ei siis todellakaan golfaa niinku tämmöisellä säällä. Mulla on mun kellon mukaan 10 kilsan treeni, juoksutreeni. Niin mä haluaisin mennä juoksemaan semmoinen Ogeen rantaan, koska siellä on kuitenkin niin kuin vesi lähellä, niin siellä voisi ehkä vähän tuulla, vaikka ei varmastikaan, ja mä kuolen sinne, mutta mä juoksen niin pitkään kuin mä pystyn niin tuossa kuumuudessa,
koska mä oon aivan niinku läkähtynyt jo tässä nyt. Mä menen sinne nyt sit, jos mä menen autolla, niin mä en tiedä miten mä pääsen. Mä tarvitsen kyllä joku pumpula. Lävit. Sit, joo. Mä en yhtään muista millaista tää on, mutta ehkä hyvää. Avenen aurinkorasvaa. Vielä tää sporttivyö. Tää on lifesaver, koska on pakko ottaa kuitenkin kännykkä mukaan. Tai se muuten, että mulla ei varmaan kuulokkeissa akkuu, mutta ehkä on tilaa. Tähän saa hyvin avaimet ja kännykän ja kaiken. Mä haluaisin kyllä käydä kaupasta ostaa vielä semmosen juoksuenergiaa, koska mä veikkaan, että tuolla tulee olemaan niin kuuma, että oikeesti on vaan pakko olla jotain. Niin mulla ei täällä Sveitsissä minkään näköistä tripodia, niin mun on pakko aina laittaa tää vaan tää kamera johonkin niinku kuvaamaan. Et tässä pitää nyt käyttää vähän mielikuvitusta. Mutta kun mä tuun kotiin, niin mä tilaan sen tripodin. Ja täällä on siis semmonen niinku tämmönen nettikauppa kuin Galaxus. Se on vähän niinku Amerikassa on Amazon. Et voi ostaa kaiken ja se tulee seuraavana päivänä tyylisesti. Mä ostan tripodin sieltä ja sit mä saan kamerankin siihen, jotta mä saan siihen myös tarvittaessa mun valon. Ja sitten tarvin siihen myös semmoisen, että mä saan kännykän siihen. Mä en ota kameraa tietenkään mukaan, koska 10 kilsaa tossa helteessä kameraa kantain. No no. Mut mä otan kännykän ja mä filmailen teille kaikki kauniin maisemia. Mä menen samalle alueelle, missä mä oon ollut mun edellisellä vlogilla. Niin mä voin linkkaa sen vlogin tähän näin myös. Se on niin kaunis paikka, niin näette sit vähän niin kuin eri ajoilta. Tai tiedätkö, että nyt on keskikesä ja silloin taisi olla tyyliin syksy, kun mä olin siellä logaamassa. Mä näin nyt. Mä oon ihan hirveä aina niinku pelättää kaikkea. Jotenkin näin, kun filmaa suomeksi. Mä en osaa vaan lopettaa. Niin, no niin. Nyt. Hei hei! Täällä kaupassa kattoo, jos täällä on semmosia energiageelejä. Mä en tiedä yhtään, että mistä osastolta mä niitä etin. Se on tämmösiä proteiinishakeja. Ehkä mä joudun tyytyä tommoseen energiapatukkaan. Et on ees joku, jos mulle tulee huono olo. Mä nyt otan tällaisen. Mä käyn jossain urheiluliikkeessä kattoo näitä. Et on jatkossa. Mä sain just tungettua tän tänne. No niin, nyt mä oon valmis lähteä juokseen. Mulla on kaikki mukana ja ostettu. Harmi oikeesti noi energiakeelit, et niitä ei ollut. Mutta ei se mitään. Mut lähetään nyt. Täällä on nyt 7 kilsaa jäljellä. Mä oon just 3. Täällä on ihan sairaan kuuma. Nyt tää on muuten hieno paikka, mä käännän kameran. We watch the sun go down over the same old town. Like so many times before we look at the same old stars, battle the same old wars. Like so many times before. And I know that we're not perfect, but I'm gonna miss. Oikein vlogaa samaan aikaan.
kun juoksee, jos kaikki katsoo. Mä oon nyt täällä Ouchin alueella. Ja mä juoksen tätä rantaviivaa vielä joku 2,5 kilsaa. Ja sit mä käännyn vaan takasi. Tai sitten mä juoksen vähän pidemmälle ja käännyn silleen, että mä tuun keskustasta bussilla. Mä oon siis osallistumassa Lausannen puolimaratonille. Ja se tulee olemaan tätä samaa reittiä pitkin. Nyt ollaan tässä kohdassa, missä on autotie. Niin. Mä laitan puhelimen pois ja keskityn juoksuun ja musaan. I'll never forget we will always share a bond no matter what. 'Cause you have tauti mun kohta. Me asuttiin Torontossa ja siis suoritettiin meidän vesi semmoisella Brita-kannolla, joka on tosi yleinen. Mutta silti mä sain vatsaongelmia tai semmosia niin kuin kouristuksia. Se tuntui aina siltä, että joku lyö mua vatsalaukkuu nyrkillä. Mut mä alan olemaan nyt puolisvälissä vähän aikaa. Hellitän, koska tää kuumuus on aivan järkyttävä. Siinä oli tosi hyvät uimipaikat, siinä missä mä äsken juoksin. Tässä on kannus, siis mun on tossa uimassa. Mä en ehkä viitti, kun mä menen kuitenkin vaatteet päällä. Stars battle the same old wars like so many times before, and I know that we're not perfect, but I'm gonna miss all that we had. Yeah, I know that we're not perfect, but I need this night for the last time. Stay, stay. No, you're gone. Ette hukuttanut näitä mun kuulokkeita ja itteäni. No. Ei, toi uiminen teki ihan sairaan hyvää. Nyt mä lähden kävelee kotiin. Tästä on vielä joku 1,5 kilsaa ylämäkeen. No. Mä oon pieni kapuaminen sinne. Ja sit mä meninkin uimaan, että saa vähän vilpoteltuu ennen tota ylämäkeä, koska toi ylämäki tulee olemaan aivan korsee. Mä voin vaikka laittaa tosta Garminista ylämäki tai ton kävelyn. Ja katsotaan, kuinka monta kaloria mulla menee, kun mä meen ylös kotiin. Meillä on parvekkeella tollaset niin kuin kankaiset varjot, jotka on elektroniset ja ne ei kuulu niin kuin kotivakuutuksen piiriin, niin se on hirveän tärkeää, että jos alkaa ulkona sataa, niin ne pitää nostaa ylös, että ne ei vahingoitu, koska ne kuulemma helposti menee rikki. Perfect. Joo, niin nyt on tullut takas. Kävely takas oli 3 kilsaa. Hän on 2,6. Se oli ihan rikki. Mulla meni 35 minuuttia, mä kävin kyllä kaupassa.
Tämä oli tämmönen hyvä aerobinen reeni. Siinä oli keskisyke 125 ja maksimi 142. Mutta mä lähden nyt ainakin itse suihkuun. Mulla on nää järvihiukset, et ne ei mene pilalle. Ja sit mä laitan ne föönillä. Ja sitten mun pitäisi syödä jotain, et ei tuu heikko olo. Joo. Mutta se oli kiva juoksu ja mulla olisi periaatteessa huomenkin juoksu, mutta mä varmaan siirrän sen kyllä sit perjantaille. Mun on siis Sveitsin itsenäisyyspäivä. Alkuperäinen suunnitelma oli mennä biitsille päivässä aikaa silloin kun pojat on treeneissä. Ja sit tulla kotiin ja laittautua ja chillaa. Viime vuonna meillä meni tosi paljon aikaa siihen, että me tutustuttiin vielä kaupunkiin ja me ei oltu vielä niin kuin silleen tutustuttu hirveästi muihin. Niin me ei tehty mitään silloin ja kaikkihan on siis kiinni. Ja itse asiassa kello tulee 3 ja 4 tunnin päästä kaupat kiinni. Tältä aina miettii näitä, mitä ei vielä käydä kaupassa. Ainakin kellosta tuli jonkunnäköiset rusketusrajat. Mähän siis rusketun ihan sairaan helposti. Silloin kun mä olin lapsi, niin mä rusketuin niin kuin ihan saman tien. Kun mä olin pihalla ja mä halusin olla aina tosi vaalea, niin mä itkin, jos mä tuli edes rusketusrajat. Mut nyt mä oon taas silleen, ihanaa. Siis näitä rajoja mä inhoon. Siis mulla on shortsit tässä. Kuten näkyy. Niin joo. Mun on pakko ottaa jotain syöpää, siis mä jotenkin vähän heikottaa. Mä menin äsken lepäämään hetkeksi meidän makkariin, kun mä jotenkin tarvitaankin jotain energiaa. Mä en ole ihan varma, että missä meidän näin on mennyt kyllä varmaan huonoksi. Joo. Joi. Mä ihan letkö, eiku lämmin. Se on banaanin banaanina. Tuossa vähän niinku näiden gigantissa. Mä näin, että siellä oli tuulettimia alessa. Niin mä käyn ostamaan meiltä tuulettimen, koska meillä on ihan sairaan kuuma kotona. Niin. Ehkä me saadaan nukuttua sitten ensi yönä. Itselle iso annoksen justiin ruokaa ja nyt mä hetken chillaan. Kello on 5:30 ja 7:30 mulla alkaa se pilatestunti, niin mä siihen asti ajattelin katsoa Love Islandia. Mä oon tosi myöhässä tän Love Islandin kanssa tänä vuonna. Mä katsoin ton Love Island All Starsin silloin viime vuonna, mut sit nyt tätä mä en oo kattonut ollenkaan. Joo, mä alan katsoa tätä näin ja mä syön iso annoksen ruokaa ja sitten kohta mä lähden sinne jumpalle. En saanut toimia sitä ollenkaan, niin en mä nyt katso Love Islandia. Mutta on tullut Netflixiin uusi Too Hot to Handle. Niin se on pakko myös nähdä, niin katsotaan sit se. Mä veikkaan, että mä kerkeen varmaan katsoa nyt 1 tai 2 jaksoa. Just lähdin
muuttaa nyt pilatekseen. Täällä on ollut aika hirveä sää ilmeisesti, koska täällä on tosi tämmöstä synkkää. Mutta enää ei saada mikään, on tosi jees. Mä otan bussin ja sit mä meen sinne. Mä tosiaan meen nytten tommoseen vähän niinku ilmajooga, mutta se on pilatesta. Niin mä en oo ikinä ollut tuolla. Mä oon kyllä ollut tollasessa ilmajoogassa joskus aiemmin. Niin on kyllä tosi jees mennä kattoo millainen toi on. Mun eilenpäivä jäi vähän kesken. Mä lähdin sinne pilatekseen, mutta mulla loppu akku kännykästä. Mä en saanut kuvattua yhtään mitään sieltä tunnilta. Mä en ottanut mun kameraa mukaan. Mä otin ainoastaan kännykän ja sit loppu akku. Joten mä joudun kävelemään vielä kotiin, koska mä ostan mun bussikortin aina kännykällä, niin mulla ei ollut enää kännykkääkään. Nyt on uusi päivä. Tänään on Sveitsin itsenäisyyspäivä, eli juhlapäivä. Ja täällä sato ihan kaatamalla aamulla. Meillä oli tarkoitus mennä biitsille tyttöjen kanssa, mutta me nyt päätettiin, että skipataan se biitsi, koska täällä voi olla tosi niin kuin epävakaa sää tänään. Sillä välin kun toi kahvi tulee, niin meidän piti mennä sinne biitsille, mutta on niin epävakaa sää. Niin me nyt skipataan se ja me mennäänkin vaan lounaalle semmoiseen ravintolaan kuin Downtown. Ja sit sieltä me ehkä, jos vaan riittää aikaa, niin me käydään vielä kävelee tuolla rannassa. Siellä missä mä kävin eilen juoksemaan. Ja käydään ehkä hakemaan matchatti tälleen. Mikä on kivaa, eli semmonen tyttöjen päivä. Illaksi meillä on varattu pöytä, me mennään italialaiseen syömään. Se on semmonen paikka kuin Villa Malfi. Ja se on tosi semmonen sööttiravintola, koska se on semmonen niin kuin tosi rento, se ei mikään fancy. Mutta se on niinku semmonen beach vibe enemmän ja mennään sinne syömään, siellä on tosi hyvää ruokaa. Noista suomalaisista ei oo kukaan käynyt siellä, niin on kiva viedä ne sinne. Tällainen päivä meillä on tänään tiedossa, mutta mä taidan lopettaa nyt tämän vlogin tähän, koska mä kuvaan mun TikTokiin maideita. Niin mun on vaikea aina kuvaa monelle eri kanavalle samaa päivää. Jotenkin, en mä tiedä mikä siinä on, mutta se on vähän jotenkin vaikeeta. Mä alan nauttelemaan mun kahvia. Tarviin tähän kyllä maitoa. Sitten pitää itse asiassa lähteäkin, koska me nähdään... Tässä on 45 minsaa, niin sit me nähdään tyttöjen kanssa, eli ihan pian. Niin nähdään taas mun seuraavassa vlogissa. Ja älkää unohtako seurata mun kanavaa ja tykätä tästä videosta, koska se auttaa boostaamaan mun kontenttia. Ja se taas auttaa boostaamaan mun halua tehdä YouTube-videoita. Niin muistakaa subscribea ja like this video. Mutta nähdään seuraavassa videossa ja terkkoja täältä lausannesta. Hei hei! Mm.